Suomi on niin kuin joku kehitysmaa nykyään. Maailmanpankki voi määräillä, mitä täällä tehdään, miten tämä talous hoidetaan. Ja nöyränä poikana ruvetaan tottelemaan. Sitten täällä on semmoinen hallitus, joka on täysin irrallaan kansasta. Ja nykyään ei ole ollenkaan se, tai se, että niin kuin eduskunta osoittaa epäluottamuksen hallitukselle, niin se ei ole niin kuin mikään juttu, koska ei kansa luota eduskuntaan. Tämä on mennyt samaan tilanteeseen kuin jossain Guatemalassa tai siellä, että itse asiassa kansa pitäisi suoraan saada potkia hallitus pois. Ja se, että yritykset kärsii miljardin tappioita, nehän kärsii omasta syystä. Mutta sitten jos mennään tutkitaan tarkemmin, että ketkä kärsii näistä tappioon. Niin nehän on ne työntekijät, että kyllä nämä yrityspomot selviää aivan niin kuin ennenkin. Älä päästä miekkaa eteen. Hei, älä heiluta sitä. Älä koske sitä. On järkeä. Janna! Lea sanoi nyt viikonloppuna, että nyt on oikea aika leikata omenapuu. No ehkä ei ole, kun tuli tää takatalvi. Nyt on ollut pari päivää uutisissa tätä Butsan kaupungin verilöylyä. Ja mulla se herättää niinku samankaltaiset tuntemukset, kun 30 vuotta sitten me oltiin Guatemalassa pienessä kylässä, jonka miehet kaikki oli mennyt uusiin naimisiin. Heidän ensimmäiset vaimot oli armeija polttanut yhdessä talossa. Ja se loputon patoutunut itku, minkä me kohdattiin siellä, kun tavattiin näitä miehiä, niin se herää, kun mä näen noin kuvat. Ja mulla, mä en ikinä tule antamaan anteeksi tätä niin kuin Venäjälle. Miten se niin kuin kohdistuu ja mitä se merkitsee, niin sille tilanteellehan se ei merkitse yhtään mitään. Ja jotenkin karmasevaa on se, että asiantuntija sanoo, että tämä vain vahvistaa venäläisten uskoa omien johtajiensa oikeutukseen. Vaikka he tietävät, että he murhaavat, niin tässä tapahtuu sellainen ilmiö, että sitä omaa valhetta on tarve puolustaa niin kuin vielä voimakkaammin. Et jos kansa on niin kuin vajonnut tuolle tasolle, niin ei se niin kuin yhdessä tai kahdessa sukupolvessa niin muutu.